Rakkaus voi tunkeutua elämäämme. Se on perustavanlaatuinen tarpeemme antaa ja vastaanottaa rakkautta. Chillajärtefin säätiö kutsuu sinut tähän rakkauden piiriin, yhdessä kunnostetun adventtitalon kanssa. Lähes 100 vuoden ajan perheet lukivat yhdessä iltaisin Jumalan sanaa, lauloivat hengellisiä lauluja ja rukoilivat adventtitalon äärellä. Andreas Gyri ja hänen vaimonsa Andrea muistelevat adventtitalon historiaa näin. Édesapám 4 adventi házat vett. Az egyiket a családi használatra használtuk, ez az adventi ház, amit aztán én meg is örököltem. A másik a templomba került az első csilláron, az adventi koszorúra, és ott úgy oldottam meg a világítását, mert egy tetőt is csinált hozzá, egy havas tetőt, hogy egy kis zseblámpa elemmel és kis égővel világította meg az ablakokat. Ugyanilyen volt az imaházi is. Egy szemléltető táblát is csinált az előcsarnokba, és ott úgy oldotta meg, hogy egy lemezjátszó lapjára, ami körbefordult, rászerelte az adventi házat, és körbejárt a házat kisgyerekek, öregek, a havas táj háttérrel. Nagy csoportban, meg a kis csoportban is adtunk egy egészen nagyra felnagyított adventi házat, szépen kifestve, kolinfestékkel, hogy tudják használni az evangélikus óvodában. Säätiö tuo uudistuneen adventtitalon perinteen perheille, seurakuntien päiväkoteihin ja kirkkoihin, jotta se voi olla jälleen koettavissa. Adventtitalossa on leikkisä tehtäväsarja, josta löytyy yllätyksiä jokaiseen adventti- ja joululoman päivään. Hengellisen syventymisen leikkisät tehtävät loivat säätiön hallituksen puheenjohtaja Marta Berente ja hänen pääkollegansa Peter Tavai. Adventtitalo voidaan tehdä seuraavasti. Leikkaa irti talon seinät ja ikkunat, tapettiveistä ja viivotinta apuna käyttäen. Talon sivut ja ikkunoiden tekstiä sisältävät levyt leikataan pitkin leikkuulinjaa. Varmista, että ne liimataan numeroinnin mukaisesti. Muista liimata tekstipuoli niin, että teksti on luettavissa ikkunoissa liimauksen jälkeen. Jos sytytämme LED-kynttilän keskelle taloa, ikkunoiden teksti ei vain näy paremmin, vaan se voi myös luoda läheisyyden tunnetta. Voimme myös kutsua ihmisiä mukaan soittamalla pientä kelloa. Pakettiin sisältyy 2 adventin ja joulun aarteenetsintäsivua. Ne voidaan kopioida seuraavaa adventtia varten. Älkää pelätkö, minä ilmoitan teille ilosanoman, suuren ilon koko kansalle. Tänään teille on syntynyt vapahtaja. Hän on Kristus, Herra. Säätiö toivottaa sinulle sydämellisiä hetkiä.